No joo, kiihkeä kiekkopeli, 2 hyvin valmistautunutta joukkuetta. Mä luulen, että ihmiset kun tuli vaivatunut paikalla, niin en tiedä mitä teidän biletti maksaa, mutta veikkaisin, että sen edestä saitte niin kuin varmaan tapahtuu useimmiten silloin, kun Tuto on toinen vastustaja. Jäähyen tasapaino mua häiritsee. Mä sanoin kokeneelle tuomaritarkkaille ennen peliä, kun mä näin, että oli savolaisveljet puhaltamassa, niin se oli 1-6. Kun on muutama 100 maaottelu takana, mä ymmärrän sen, jos pääsee ylivoimaan pyörittää 10 minuuttia, niin me saatiin kerran kokeilla sitä, niin se lähentelee skandaalia. Näin helvetin hyvin valmistautunut 2 joukkuetta, ja kun tämä on jäähyen tasapaino, niin mua suoraan sanoen niin kuin inhottaa. Mutta mä onnittelen Sakua, he voitti, he oli valmistautunut, he taisteli. Ja sitten mä sanoin näille velille tuolla, että kun Virtanen lähti tätä virkkiä kiertää tuossa jatkoajalla 4-4, josta sitten lähti tämä vastahyökkäys. Jos ei se ole jäähy tässä jääkiekossa, niin mun täytyy ihan suoraan sanoa, että Aurinkokuningas lopettaa kaikella tasolla, koska mua häiritsee tämä politiikointi. Mä näen, että se on jatkuvaa. Mun joukkue, joka pelaa puhtaanta kiekkoa tässä mailat alhaalla, ei saatana paini, ei tappele, tulee äijäsi Pohjois-Suomesta mistä tahansa. Niin illasta toiseen se on tää saatana. Tää rupeaa muistuttaa sitä Sport Asset Series. Et se mua niinku suoraan sanoen raivostuttaa. Toinen asia, jonka mä haluan sanoa, kun mä arvostan tätä Savonlinnan, niin kuin kaikki tietää, 46 vuotta sitten mä tulin pelata tänne mestaruussarja. Olin tää puhumassa siellä ystäväni Paavo Tirkkosen kaikkien näiden muistoksi. Ja kiitoksina siitä herra Kutvonen, joka ilmeisesti teidän puheenjohtajan, tiedä onko vielä paikalla. Mä sanoin 1 penaltin tässä urallani, joka on siis niin kuin sanotaan pyhän häväistys. Mä sain 3 peliä, kun mä menin tuolla Vantaalla niin, että mulla oli 6-5 ja mä löin ja sanoin, että jätkä peliä. Mun satana käsi putosi yksi tämmönen näin. Niin herrat Toivakka, Hiltunen ja teidän Kutvonen antoi siitä mulle 3 pelin pelikö. Mä ymmärrän, että peli on ollut mulle helvetin hyvä. Mä ymmärrän myöskin, että silloin saatana sitten tulee hetki, kun tässä valtakunnassa lyödään kuin vierasta sikkaa. Mutta hänelle niin kuin ihan henkilökohtaisena terveisenä, että se oli törkein mua kohtaan henkilökohtainen provokaatio. Vielä kerran, mä kerroin herra Toivakalle ja Hiltuselle tuo Helsingissä, kun me tavattiin herran Nurmisen office, mä kerroin face to face. Ja nyt kun tämä teidän veli ei ole ilmeisesti paikalla, niin mä ajattelin, että mä kerron tässä nyt niin kuin ihan julkisesti. Että mitä tulee niihin serviksiin, sit mitä Aurinkokuningas voi tehdä esimerkiksi täällä tästä eteenpäin, niin kauan kuin herra Kutvonen on täällä, niin se on finito. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä matsi. Hienoa, kun kotipeleissä alkaa olla yleisöä ja hyvä meininki. Ja onnistuttiin valmistautua tosi hyvin tähän peliin. Sellaiset ydinasiat vastustajasta pystytty katsoa pois ja omat lääkkeet siihen tiettiin, että tänään pitää kamppailla ja luistella ja taistella joka millistä ja ihan jokaisen äijä, ketä on meidän kokoonpanossa ja siihen mä oon tyytyväinen siihen ilmeeseen ja työmäärään meidän joukkueessa ja sitten tuohon loppuu vielä niin kuin ratkaisu, niin meidän kokeneemmat, meillä ei kauhean vanha joukkue ole, mutta meidän kokeneemmat jätkät, niin mun mielestä näytti hienosti tänään suuntaa Muhonen ja Esseni ja Muhosen pari paikkaa tuohon vielä aikaisemminkin ja sitten kun pääsivät karkuun, niin hieno ratkaisu siihen. Tosi tyytyväinen 2 pisteeseen ja tuosta huomenna aamulla taas jälleen ja Heinolaan ja nautitaan puoli tuntia tästä ja sen jälkeen alkaa valmistautuminen kohti huomista taistoa. Kiitän Tutoa hyvästä matsista. Kiitos.